ekaa kerran semmonen pariskunta, joka oli vaan ihan tavallisesti mies ja nainen lähti poimimaan mustikoita. Ne puhui niin paljon niitä ja niin kauas lähti, että tuli ilta ja alkoi sataa. Ne meni semmoseen luolaan yöksi. Eikä ne nähnyt siellä mitään. Sitten ne odotti vaan siellä luolassa. Todella kaivos ei lakannut, niin ne alkoi. Ja muisti, että niillä oli kamera mukana. Ne otti salamalla ja sieltä et olisi nähnyt siitä kuvasta, että mitä siellä on. Mutta sitten kamerasta loppui akku kesken, niin ne ei nähnyt niitä kuvia. Sitten aamulla ne, kun sade loppui, niin ne tavallisesti meni kotiin ja katteli kuvat. Niillä oli kuvia kuuranmuista ja yleinen käsi oli liikahtanut ja pää kääntynyt. Ja nyt semmonen yksi uusi juttu. Mä en oo ikinä koittanut. Tämmönen 3D-juttu. Et sun täytyy mennä tosi lähelle kuvaamaan. Pistän kohta sellaisen 3D-kuvan, jonka mihin noin 2 sentin etäisyydelle näytöstä. Pistän kohta semmosen kuvan, joka pitäisi näkyä 3D:nä. Älä räpsöitä silmiä ollenkaan. No niin, kohta tulee se kuva. Kato sitä. On noin 2 sentin etäisyydellä näytöstä. Tuijota sitä näytön kolmiota tossa noin. Ja kohta siihen tulee kuva, jonka pitäisi näkyä 3D:nä. Mä oon taikuri, mä tykkään taikoa kaikkea. Mulla on tuolla taikuriboksi tuolla. Ja se kuva tulee